Moros, hän on suurleuka, suurlevan tumppi ja yllättäen perjantai. Sen lisäksi on vappu tästä juuri alkamaisillaan. Juuri töistä pääsin, niin nythän on hyvä juhlistaa sitäkin hetkeä jollain tavalla. Ja tällä videolla on taas niin kuin yllättäen ei mitään asiaa. Sen verran täytyy sanoa kuitenkin, että huomenna on lauantai. Se tietää ankaraa ryypyiltä itse suurmestari Richardin kanssa. Ja tänään voisi ottaa vähän iisimmin. Siirryn kohta tuonne grillin puolelle ja jatketaan siellä. Siellä on tapahtunut jotain muutoksia. Joku saattaa muistaa minkälainen joltakin videot, minkälainen tuo grilli oli aikaisemmin, niin me olemme vähän jatkanut. Ja mikäs se siinä käsissä myllyttelee? Sehän on tietysti ystäväni, hyvä ystäväni Jaakko. Nyt on muutenkin kiva mennä tuonne pihalle, koska siellä on varsin lämmin. Reilu 15 astetta, eikä edes aurinko just nyt paista, eli siellä siis on lämmin. Ja no ei siinä mitään sen kummempaa. Se on tehtävä Jaakko Kola ilmeisesti nyt. Kuten ehkä joku jo huomasi äsken, niin tällä kertaa Jaakko on täysin avaamaton. Ja periaatteessa se on hyvä asia, periaatteessa huono asia. Huono siksi, että tämä on nyt viimeinen Jaakko tällä erää. Mutta hyvä tietysti sen takia, että ainahan se on mukava saada Jaakkoa. Varsinkin hienoa avata korkkaamaton pullo. Näin. Ja niin, siihen muuta kuin otetaan hieman sinne pohjalle. Näin, ja täytynee vissiin heittää pari sitruunaa sinne. Jos laittais myös jääpaloja. Ja sitten tietysti köykkä köylää. Kun monta kertaa on maininnut, niin tämä kokiksen laittaminen on tarkkaa puuhaa. Se pitää tehdä varovasti lasin reunaa pitkin. Ainakin noin aluksi. Siinä on hyvän näköinen satsi. Niin muuta kuin maistetaan. On se hyvä. Täytyy taas kerran ihmetellä, miten joku juoma voi olla näin hyvän makusta. Nyt voisi siirtyä pihamaalle, mutta oikeastaan ensi käydään tuossa sikarikaapilla ja sieltä löytyy jonkinnäköinen sikari myös, koska eihän sitä nyt voi grillata ja nauttia virvokkeita ilman sikaria, mutta palataanpa kohta tuossa grillillä. Onko hyvä? Kelpaisiko olla? Niin se olet. Onhan se sittenkin hyvä. No miten noin niinku muuten menee? Grillisikariksi nyt sopii tällä kertaa partakasin koronasispisiaales. Petit sellainen. Mehän pyysin äsken asiantuntijalausunnon myös, onko tää sikari mistään kotoisin ja vähän. No, kai nyt kelpaisi. Hän nyrpisteli nokkaansa. Mut nyt jos vilkaistaan tätä grilliä vähän, niin se on hieman muuttunut sitten viime kerran. Tähän asti se on sama vanha grilli, mutta tonne taakse tein vähän lisää muurausta. Ja nyt on kunnollinen savustamokin. Siellä kelpaa sitten savustella ja sauvun pitäisi mennä tonne. Tää on vielä sisältä pesemätönnä. Sinne sopii vähän suurempikin gaala. Ja tuossa on nyt tulitiiliä ja ritilälle saa sitten parikin eri vaihtoehtoa. Ja ritilään vielä liimasin tämmösen lenksukan, että saa helposti käsiteltyä sitä. On kätevää. Eikä tässä nyt sen kummempaa muuten. Tää on siivottukin taas. Tää pöytä menee seuraavaksi remonttiin. Se pitää hioa ja musta saunavahasien vetästä sama näille tuoleille. Äänen toisto pitää rakennella uusiksi, kun vanha radio koki kohtalonsa ja hyvin näköjään tarkentaa tänne. Teipähän siinä sen kummempaa.
Se on välillä sellaista. Täällä on tilanne edennyt nyt siihen malliin, että on aika pikkuja saattaa tää tumppu päätökseen. Toinen viskikolakin on jo menossa. Ja koska minun vaivas mielikuvituksen puute, niin laitoin muutaman mausteisen makkaran ja vartaan tonne. Siinä on vielä ton, mikä sitä nyt on, pepperonin kantapäitä vähän jantumassa. Ja aika siirtyy vissiin syömään, mutta grilli nyt näyttäisi toimivan ihan hyvin. En tiedä kauan nuo tulentiilet kestävät tuolla. Todennäköisesti ei kovin kauaa, mutta laitetaan ne sitten uudelleen. Eihän siinä kai sen kummempaa. Sikari on hyvää ja maukasta sekä raikasta ja ravitsevaa. Täytyy varmaan jossain kohtaa niin tehdä sikaritesti. En tiedä, olisiko tänään voisi olla hyvä päivä, sillä mulla on tuolla jemmas muutama video, mitkä täytyy vielä editoida ja sitten laittaa nettiin. Meidän kaikkien kiusaksi. Palaillaan ja moikka.